Jeesuksen todistajajoukon ytimessä ovat monet kansanomaiset hahmot, kuten paimenet, tullimiehet, militantit, kalastajat ja naisväki. Tämä joukko on kutsuttu estraadille ja valokeila kohdistuu heidän antamaansa todistukseen. Johtavat hahmot ovat sivummalla. Tälle maailmalle epätyypillisesti arvovaltaiset tahot kuiskaavat vuorosanansa kulissien takana ja hämärässä. Johanneksen evankeliumi kertoo esimerkiksi Nikodemus-nimisestä arvossa pidetystä fariseuksesta, joka hiipii kuulemaan Jeesuksen sanoja yön pimeydessä. Kuitenkin juuri hänelle Jeesus sanoo ehkä maailman kuuluisimmat sanat, jotka tunnemme pienoisevankeliumin nimellä. Toinen vastaava arvovaltainen juutalaisten johtomies, Joosef Arimatialainen, on hänkin salaa Jeesuksen seuraaja. Vaikka hän on arka, hän saa silti kunnioittaa ristiinnaulittua Kristusta hautaamalla hänet arvokkaasti.